Moikka! Tämänkertainen kysymys tuli LinkedInissä ja se on itse asiassa kolmitasoinen. Eli mistä tunnistaa olennaisen, mistä tietää sen mitä ei tiedä ja miten löytää sellaisia ratkaisuja, jotka on enemmän kuin ne kaksi mieleen tullutta. Ja tätä kokonaisuutta on ihan mahdoton tarkastella ilman, että ottaa mukaan tuon Daniel Kahnemanin systeemi 1 ja systeemi 2. Sä voit googata näistä lisää, jos sä haluat, mutta nopeasti kerrottuna, niin systeemi 1 on meidän intuitiivinen ajattelu. Eli että sä kuulet pihalta rapinaa, niin no, mutta kissasi siellä vaan. Nykytekniikan kautta kerrottu esimerkki tästä on, että systeemi 1 on vähän niin kuin huippunopea valokuitu nettiyhteys. Että sivut aukeaa ihan saman tien siellä, mutta sä et saa itse päättää, mitä sä selaat netistä, vaan suosittelualgoritmi antaa sulle aina seuraavan sivun tai video sieltä, perustuen siihen, että mitä se veikkaa, että sä haluaisit tehdä seuraavaksi. Systeemi 2 puolestaan on tämä meidän niin kuin reflektiivinen ajattelu. Että sä kuulet pihalta rapinaa, että no kissa se siellä on, tai no mitä jos onkin koira tai mäyrä, tai mitä jos se on naapurilapset tullut vakoilemaan sinne. Eli me pystytään pyöritellä asiaa eri kulmista. Eli tuolla laajakaista esimerkillä, tämä on vähän niin kuin vanhan ajan ISDN-yhteys, että painat sen connectin sieltä ja kuuluu ne kohinat siellä ja sitten nettiyhteys aukeaa, mutta se on niin hidas, että sun on pakko miettiä, että mitä sä katot sieltä netistä. Eli systeemi 2 ei voi ihan mitä vaan tuoda, vaan sun on pakko valita, että mitä sä tarkastelet tarkemmin. Ja vähän lähteestä riippuen sanotaan, että noin 80, jopa yli 90% meidän ajattelusta menee tuolla systeemi 1 puolella. Ja sitten tämä loput noin 10% tämä systeemi 2 puolella. Ja mitä mä tällä yritän sanoa on se, että sun tarvii tietoisesti miettiä niin kuin omaa ajattelua, tietoisesti miettiä sitä, että mitä sä pidät tärkeänä ja tietoisesti pysähtyä sen äärellä. Se on aivan tämän niin kuin homman ytimessä, se tietoinen pysähtyminen. Toinen, mikä tähän linkittyy keskeisesti, on sun niin sanottu tavoitteen asetanta, että mitä sä haluat saavuttaa. Että jos sä haluat vain olla tehokas, niin se on paljon nopeampaa lyödä leimoja paperiin koko ajan samalla lailla, kun miettii erikseen, että no mikähänlainen leima tähän sopisi. Eli se, että jos sä toistat asioita, niin se on paljon nopeampaa kuin se, että sä funtsit sitä asiaa syvemmin. Eli sun pitää hyväksyä se, että jos sä haluat kehittää ja kehittyä, niin se tarvii niinku käyttää aikaa, se tarvii ottaa tosissaan. Ja totta kai aina halutaan konkretiaa, että no heitä joku vinkki. Niin mä kerron tämmöisen pienen esimerkin, että miten tätä ajattelua pystyy vähän voimistella niin sanotusti. Ajatellaan, että sun pitäisi kirjoittaa novelli, ihan yksi sivu vaan. Ja sä aloitat se, että nuori kaunis nainen istuu kahvilassa, hän nostaa MacBookinsa pöydälle ja tilaa cappuccino. En mä keksi mitä, toi on tylsä. No sä oot ihan oikein, toi on älyttömän tylsä aloitus. Toi on just semmonen, mikä tulee suurimmalle osalle mieleen. Mutta, mitä jos sä käännäkin sen kaikki toisinpäin vastakohaksi? Eli nuori kaunis nainen, eli vanha ruma mies seisoo, istuu, ja se menisikin silleen, että vanha ruma mies seisoo parturissa. Hänellä ei ole mitään mukanaan, eikä hän halua, että kukaan koskee hänen hiuksiinsa. Miksi se siellä seisoo? Miksi se hiuksiinsa koskee? Eli se antaa heti erilaisia ajatuskulkuja. Kun me vaan käännetään se meidän itse keksimä eka ajatus, käännetäänkin vastakohaksi. Jos tätä miettii jonkun työelämän kautta, niin ajatellaan vaikka, että no, nyt on kvartaali päättynyt, että pitää käydä tulokset läpi. No okei, esimiehet hakee raportit sieltä, ne käy tulokset läpi tiimiläisten kanssa, antaa palautteja ja sovitaan jatkosta. Näinhän tämä menee. Okei, ekana mieleen tullut. Käännetään vastakohaksi. Esimies hakee raportit, eli esimies ei hae yhtään mitään raporttia. Esimies ei hae raporttia, vaan tiimiläinen kertoo tuloksistaan, tiimiläinen antaa palautteen esimiehelle ja tiimiläinen sopii, että minkälaista johtamista hän haluaa jatkossa. No mutta hei, tuossa on pointtia. Mitä jos tehtäisikin niin päin tosiaan, että se antaa palautteen mulle? Eli se lähtee, vain toisinpäin kääntäminen lähtee puskeen sun heti semmoisia ajatuskulkuja, mitä ei välttämättä muuten olisi tullut. Ja tässä on se pointti. Tämä todistaa, että sä kyllä pystyt ajatella ihan mitä vaan, mutta se ei tule niinku vahingossa, se ei tule ilmaiseksi. Vaan sun pitää tehdä sille jotain. Jos me nyt vedetään yhteen, että mitä me tässä on juteltu, niin yksi on tuo meidän ajattelun tietoinen hyväksyminen. Että me ollaan semmoisia, että suurimman osan ajasta me painetaan autopilotilla. Ja siihen heti kaveriksi tulee se tietoinen pysähtyminen. Että ne asiat, mitä mä pidän tärkeinä, niin pysähdynkö mä niiden äärellä aidosti. Ja sitten kolmas on se opetus siitä, että me pystytään kyllä ajattelemaan ihan mitä vaan, mutta se ei tule ilmaiseksi. Meidän pitää tehdä jotain. Meidän pitää nähdä vaivaa sen eteen. Se on paljon helpompaa ja tehokkaampaa lyhyellä aikavälillä toistaa sitä samaa kuin mitä aina ennenkin.
Että se vaatii henkisiä uhrauksia, ajallisia uhrauksia, mahdollisesti jopa taloudellisia uhrauksia, jos puhutaan työelämästä, että lähdetään tekemään jotain toisella lailla. Mutta pitkällä aikavälillä se kannattaa. Ja tämä on sun valinta aina niissä hetkissä, missä sä oot, että kuinka sä toimit. Kiitos. Moikka!